Mä oon Anna Hannu Karhu ja tervetuloa seuraamaan Oulun Cosplay-yhdistyksen pientä koronakatselmusta. Meidän, niin kuin joka ikisen esiintyvän ryhmän ja yksilön suunnitelmat, meni tuossa reilu vuosi sitten uusiksi. Me oltiin ehditty aloittaa ja harjoittelemaan uutta musikaalia, joka tietenkin nyt on sitten hieman tauolla. Ja me toivotaan tosi paljon, että me päästäisiin ensi vuonna esittämään se, koska me ollaan tosi innoissaan tästä projektista. Sen sijaan viime vuonna me keskityttiin tekemään muutamia tämmöisiä pienempiä videoprojekteja, joita me halutaan nyt jakaa tänään teidän kanssa. Ihan ensimmäisenä näistä videoista me nähdään meidän omaa koreografiaa oleva tanssivideo sarjasta Attack on Titan. Ja tämän videon nimi on Natural. You hold the line when every one of them is giving up and giving in. Tell me, in this house of mine, nothing ever comes without a consequence or cost. Tell me, will the stars align? Will heaven step in? Will it save us from our sin? Will it? 'Cause this house of mine stands strong. That's the price you pay. Tanssivideolla tosi hyvältä, niin on se silti tosi epämukava versus lyhyt perukki, joka sitten kun... Moi! Tervetuloa takaisin. Mä sain mun juontakaveriksi R2D2, koska mä olin kuulemma liian etäinen ja kylmä. Niin sit tää droidi aikoo nyt sitten auttaa mua tässä, koska tää tekee musta kuulemma sympaattisemman. Ton Natural-videon jälkeen me nähtiin tanssikoveri My Oh My, jonka lähdeteoksena oli Gotham City Sirens. Tuossa viime joulukuussa meidän yhdistys juhli 10-vuotissynttäreitä. Hyvänä. Ja me myös vaihdettiin viime vuonna meidän nimi. Meidän nimi oli ennen Show Cosplay-yhdistys OFRY, mutta me koettiin, että se ei oikeastaan kuvasta enää meidän niin kuin tavoitteita yhdistyksenä. Ennen me haluttiin tehdä tämmöisiä isoja, oikein tosi showmaisia ryhmäesityksiä. Nykyään me halutaan sitten enemmänkin tarjota mahdollisimman paljon erilaisia resursseja meidän jäsenille heidän omien projektiensa tekemiseen. Nämähän voi olla yksilö, pari tai ryhmäprojekteja, niissä voi olla laulua, tanssia tai ne voi olla tämmöisiä perinteisiä cosplay-esityksiä. Ihan mitä kaikkea cosplayn saralla voikaan tehdä. Meidät löytää Facebookista nimellä Operaatio Fredrik
kannattaa käydä tykkäämässä meistä. Ja laittakaa meille ehdottomasti viestiä, jos kiinnostaa tämmöinen cosplay-toiminta, sillä meillä on aina jäsenrekry auki. Kolmantena ja tällä kertaa viimeisenä videona me nähdään meidän jäsenen tekemä musiikkivideosarjasta Naruto. Tässä hänellä on hahmona Soji Akimichi ja tämän videon nimi on Ruoka on pätevä. Tämän videon myötä mä haluaisinkin toivottaa teille kaikille ihanaa kevään jatkoa ja cosplayn täyteistä kesää. Hei hei! Kebabi.